Mitä sä oot saanut? Tilaaja. Joku on antanut sulle tilaaja tällaisen. Katsotaan mikä se on. Tässä tänne. Istu siinä. Kyllä sitä. No niin. Katsotaan mikä täällä on. Mikä täällä on? Kanatikku. No niin. Istu. Istu. Tassu. Tupetassu. No niin. Tossa noin. Tilaajalahja tuli. Tuliks tilaajalahja? Näin. Oliko hyvää? Noniin. Meni nopeasti. Hyvä. Tykkäsit sä siitä? Hyvä. Sinne niin. Okei. Joo. Noniin.